Pidetään pian mua tuonne luento unista ja miten unilla saa johdatuksen elämäänsä. Syytähän on ihan se, että 1.9.2012 mulla tulee unenpalvelija niminen unisanakirja. Että siinä on paljon sanoja ja tulkinnat sille, miten unien kautta saa johdatusta ja opastusta elämäänsä. Se, miten uni tulkitaan, on monilaajainen juttu. Ja mun mielestä kaksi tärkeää työkalua oman itsensä kehittämiseen on tossa. Ei välttämättä tarvita psykiatria, kalliita lääkkeitä eikä mitään muutakaan. Että kirjoittelee näitä asioita ylös. Nyt kun on unista kyse ja unien tulkinnasta, niin se on ihan hyvä kirjoittaa unet, mitä siinä tapahtui, mitä henkilöitä oli, miltä tuntuu. Siinä on jo tarinanpoikasta ja sitä kautta, kun sä kirjaat sen ylös, niin jos sä olet vaikka kirjailijaksi, niin sulla tulee valtava määrä raakamateriaalia. Mä lähden siitä ja unen palvelija lähtee siitä, että siellä tietyt asiat korostuu unessa. Siellä vaikka sä oot juna-asemalla, jolloin sä tulkitset sekä junan että aseman. Tietysti ei uni tarvi tulkita, jos ei halua, mutta niiden kautta just pääsee niin kuin kehittämään omaa mielikuvitustaa. Mä nyt lähden enemmän siitä, että nyt ei korjalla psyykettä. Ja pitähän vielä, siis niin kuin nyt pysytään vähän erossa itsensä kehittämisestä ja niin kuin tunnepuolen korjailemisesta. Vaan nyt käytetään unia sille, että saadaan johdatuspäivää. Mä uskon nimittäin, että me saadaan sitä kautta yhteys johonkin meitä korkeampaan. Jos ei halua uskoa Jumalaa tai henkioppaisiin, niin kannattaa ainakin uskoa itteensä. Eli sä saat yhteyden omaa itteensä jotain kautta. On se sitten mietiskeli, meditointi, kirjoittaminen, unet. Niin mä oon ottanut nyt, että on lähtökohdaksi unet. Monestakin eri syystä. Mutta just se, että unien kautta niin kun sä voit rikastuttaa mielikuvitusta, jos haluat kirjoittaa kirjan, siitä tulee pohja sille. Ylipäätään sun kaikki luovuus kehittyy unien kautta. Sitten sä oot ihan konkreettista ohjaustakin, että jos on ahdistava päivä ja siellä on tietyt kohdat, niin ne voi kertoa sulle, miten kannattaa tehdä. Ja ennen kaikkea mä myös vähän nostan unen palvelija siinä mielessä, että mä oon lukenut tosi monta unisanakirjaa, tosi monta unioppaskirjaa. Ja kovin moni ei aina konkreettisia neuvoja, mitä pitää tehdä. Mä oon lukenut myös paljon elämänhallintakirjaa. Mä oon sarkaajassa pelimieskulttuurissa ollut aika pitkään mukana. Eli mulla on tää itsensä kehittämispohja hyvin pitkä, vaikka mä oon itsensä kouluttanut kaveri. Mä oon lukenut ja opiskellut ja kokeillut, että miten nämä asiat sopii yhteensä ja yhdistellyt ihan rohkeista asioita. Mitä tulee just unenkin tulkintaan, niin aikanaan ihan rohkeasti aloin tekemään sarkaista pelimies-sivustoa ja otin sinne unen tulkinnan. Ja kuten kaikki tietää, niin eihän unien tulkinta ja pokkaaminen periaatteessa liitty mitenkään toisiinsa. Mutta ihan rohkeasti tälleen yhdistellä ja elämästä tulee just laadukasta, kun uskaltaa yhdistellä eri asioita rohkeasti toisiinsa. Ja unet on tässä mun mielessä se vallan loistava keino. Että jos sä et itse uskalla niin kuin mielikuvitusta käyttää, että yhdistää eri asioita toisiinsa, niin unissa kyllä eri asiat yhdistyy toisiinsa ihan sujuvasti. Ja sitten sä pystyt kirjaamaan ne ylös ja niin, sitten tulkinnan mukaan siinä voi olla kirjan pohja tai siinä sä voit nähdä syvempiä merkityksiä siinä unessa, mitä oot nähnyt. Mitään kaavaahan ei ole, miten unia tulkitaan. Eli tää on vaan mun näkemys, unen palvelija on mun näkemys siitä. Mutta kumminkin mulla on mennyt monta vuotta unien tulkintaa ja se sarkaajan unien tulkintaopas, eli unen polkuniminen pienmuotoinen unisanakirja, niin mä ajattelin sitä laajentaa, mutta se laajeni niin isoksi, että mä huomasinkin, että mulla on pienmuotoinen kirja. Ja sitten mä ajattelin, että miksi mä laajentaisin sarkaajakomiin, kun siitä voisi saada kirjan. Ja mä ajattelin, että mun unien tulkintaopas eroaa hyvin radikaalisesti muista unien tulkintaoppaasta. Ja mulla on erilaisia merkityksiä unille kuin monissa muissa, niin mä ajattelin, että se rikastuttaa kaikki unien tulkitsijoita. Ja mä taas saan tässä syksyksi kirjan kirjamarkkinoille, eli pystyn osoittamaan maailmalle, että mulle tulee säännöllisesti materiaalia. Ja siis mun firmahan on niin kuin nää kustannuspuolella on kolme linjaa. Fiktiiviset tarinat, joista ensimmäinen oli Jumissa Karhulassa, oma elämän kerralliset tarinat, joista ensimmäinen oli ilman opaskarttaa, ja sitten nämä opaskirjat tai oppikirjat, joista ensimmäinen oli Uroskoodi, toinen tulee olemaan unen palvelija ja kolmas tulemaan ensi vuonna olemaan Uroskoodi 2. Että mennään tasaisesti eteenpäin
Ja tämä on mullekin vähän niin kuin tämmöinen pienimuotoinen juttu, mutta se ei tarkoita, että mä ottaisin vakavasti. Ja mun mielestä unet on iso osa meitä, me nukutaan noin kolmannes elämästämme. Ja esimerkiksi se, miten nukutaan, ei ole itsestään selvää, että pitäisi olla patia hyvä, tyyny hyvä, nukkumaympäristö hyvä. Ja unet voi rikastuttaa meidän elämää. Ja mä edelleen lähden siitä, että mä en ole mikään psykiatri, ei mulla ole mitään lääkärin koulutusta eikä näin. Että jos oikeasti jotkut unet ahistaa ja jotkut unet toistuu ja sä näet painajaisia, unet alkaa niin kuin pelottaa ja rajoittaa sun elämää, niin ihan rohkeasti vaan hakee ammattiapua ja lääkärin puheille. Että mä lähden tässä myös tässä unen palvelijassa siitä, että se on niin kuin, sen tehtävä on rikastuttaa elämää. Ei se pelasta nyt ihmiskuntaa eikä ketään muuta. Mun mielestä kaikkein paras auttaja on ihminen ihan itse. Että se saa itsestään hyvin paljon sellaista tietoa, mitä se tarvii oman elämänsä muuttamiseen. Meitä on vaan totutettu siihen, että me haluttaisiin uskoa enemmän auktoriteetteihin, televisioon ja monia muita eri tahoja. Et me haluttaisiin, että meillä on johtaja, joka sanoo, että nyt tätä kautta me päästään paratiisiin. Me nyt kumminkin eletään sellaisessa ajassa, että jokaisen pitää kyllä nyt huolehtia itsestään. Että suomalainen hyvinvointivaltiontikin on henkitoreissaan. Ja oma elämä pitää ottaa omaa hallintaa niin hyvin kuin se on mahdollista. Ja unet on minusta semmoinen, ne voi ottaa kevyesti tai hyvin vakavasti. Ja mä lähden nyt niin kuin siltä väliltä, että niiden tarkoitus on rikastuttaa elämää. Ja sitä, ja ne antaa sulle tiettyä johdatusta. Tässä on myös monta vuotta mennyt, että mä oon tehnyt pitempään tätä unisanakirjaa. Mä oon myös pitkään ollut horoskooppien kanssa tekemisissä. Mua kiinnostaisi myös horoskooppeja tuoda enemmän framille. Mut mun horoskooppijutut on vielä ihan vaiheessa, mutta tähän unien tulkintaan on mennyt paljon aikaa ja vaivaa. Ja se on ollut pienmuotoinen harrastus. Että Saarakaijan unisanakirja tuli 2008, mutta siinä välissäkin on duunia tehty. Ja mikä tärkeimpää, niin kun mä oon jollain sanallaan tämän merkityksen ja tulkinnan, niin mä oon kokeillut omaa elämäänsä se nyt suhteellisen hyvin pitää. Kuten sanoin, tämä ei ole matematiikkaa, nämä unien tulkinta. Tässä ei ole selkeä kaavaa. Tätä ei voi verrata mihinkään niin kuin pituushyppyyn, johon voidaan vetää, että kuka hyppää pitimmälle. Unet on yksilökohtaisia, persoonallisia. Siihen liittyy mystiikkaa, siihen löytyy kaiken maailman tulkintoja, että kukaan ei oikein unissa voi sanoa, mikä on oikea tapa. Mutta mun mielestä niin kun on ihan hyvä, että munkinlaisia kavereita tulee niin kun ihan rohkeasti tekemään näitä unisanakirjoja ja esoteerista materiaalia niin kun tuodaan tavallisten ihmisten esille. Että me saadaan tosiaan itsestämme niin paljon sellaista tietoa, jolla meidän elämänlaatu voidaan parantaa. Onnellisuus saada elämään ja oma elämän hallintaamme. Me ei aina vaan uskalleta kuunnella niitä viestiä, joita me kuullaan itsellemme. Esimerkiksi mulle sekä unet että mun sisäinen vaisto tänä keväänä huuti kovasti, että osakkeista ero. No mä en lähtenyt, niin mä tein useamman 1,000 euron tappiot sille, että mä jäin siihen. Että se viestit oli ihan selkeitä. Ja ne tuli monta kertaa, mutta mä en itse uskonut niitä. Nyt mä saan maksaa siitä, että mä en luottanut itteen. Mutta tosiaan itsensä kehittämisessä niin kynällä ja paperilla pääsee hurjan pitkälle. Eli kehotan kyllä pitää päiväkirjoja, unipäiväkirjaa ja kaiken maailman kirjoituksia tekemään. Mutta tässä tullaan vielä syksyyn asti mennään, kunhan nyt halusin vaan tuoda tänne esiin, että tää menee nyt todennäköisesti siihen Anarkekomin YouTube-tiliin, jossa ollaan tuotu nyt sarkaa ja itsensä kehittämistä. Niin kyllä mun mielestä koko ajan tätä omaa henkisyyttä pitää tuoda. Ja vähän kyllä puffasin kirjaa, että mullakin menee just tää yrittäminen ja tää itsensä kehittämiskuviot välillä sekaisin. Että toivottavasti ei nyt tullut liikaa unenpaimenen markkinointia, mutta se on hyvä aloittaa jo heinäkuussa. Joo. Se oli unien tulkinnasta se, ja maailmassa tehdään niin paljon huonoja TV-sarjoja sun muita, että mä jättäisin muutaman huonon TV-sarjan katsomatta ja panostaisin oman unen katselun laatuun.